Morjes kaikki, tässä Ville. Ihmissyöjällä viitataan sellaiseen eläimeen, joka on syystä tai toisesta poikkeuksellisesti alkanut saalistaa ihmisiä. Monet petoeläimet saattaa eri syistä silloin tällöin hyökätä ihmisen kimppuun, mutta ihmissyöjällä tarkoitetaan yleensä nimenomaan sellaista eläinyksilöä, joka toistuvasti tarkoituksella poikkeuksellisesti saalistaa nimenomaan ihmisiä. Alkuun täytyy sanoa, että tällainen käyttäytyminen on petoeläimiltäkin hyvin harvinaista. Pääsääntöisestihän pedot pyrkii pysymään erossa ihmisten asutuksista ja syystäkin, nimittäin just ihmiset on metsästäjinä tai muuten vaan luontoa tuhoavana lajina niille vaarallisia. Ihmiset on metsästänyt luonnon petoeläimiä paitsi ruuan myös ihan vaan harrastuneisuuden ja vaikkapa vaatetuksen takia. Niin, että valitettavasti ihmisten takia moni laji on kuollut sukupuuttoon tai ainakin ajautunut sen partaalle. Se harvinainen ilmiö, että joku yksittäinen eläin alkaa tarkoituksella jahdata ihmisiä, voi johtua monesta eri asiasta, mutta perussyy on kuitenkin se, että ihminen on levittäytynyt niiden alueelle. Eläimet voi sitten eri syistä kokea ihmiset uhkana tai niiden eläinympäristössä tai terveydessä saattaa tapahtua erilaisia haitallisia muutoksia, joka johtaa tähän. Tätä videota varten mä tutustuin tarinoihin eläinyksilöistä, jotka on kohdistanut useita hyökkäyksiä ihmisiin. Aika moni tämän listan tapauksista on vähän kauempaa historiasta vuosikymmenten takaa ja mä en ainakaan itse päässyt käsiksi monenkaan näiden tapausten alkuperäislähteistä. Sen takia kannattaa muistaa, että näihin tapauksiin liittyy myös paljon epävarmuutta. Monet näistä tapauksista on tunnettu ja 1800- ja 1900-luvun taitteen molemmilta puolilta brittiläisen hallinnon alaisista Intiasta ja Afrikasta. Osa näistä kertomuksista saattaa perustua vain yhteen historialliseen lähteeseen, joka puolestaan saattaa perustua paikallisten kertomuksiin. Mitään suoranaisia keksittyjä urbaanilegendoja mä en tälle listalle ottanut, eli täysin tuulesta temmattuja nämä tapaukset tuskin on, mutta kannattaa pitää mielessä, että niihin liittyy paljon epävarmuutta ja monista yksityiskohdista me ei voida tarkasti tietää. Esimerkiksi tällä listalla mainitut uhriluvut on useimmiten sellaisia, joita ei ole varmistettu vaikkapa kuolintodistuksilla. Jos sua muuten kiinnostaa tällaiset viihdyttävät kymppilistat, joissa mä kerron faktoja ja tarinoita maailmasta ja historiasta, niin muista pistää tää mun YouTube-kanava tilaukseen. Mun kanavan tilaajana sä pääset joka viikko viisastumaan uusien mielenkiintoisten aiheiden äärellä. Mutta eiköhän me katsota sitten läpi jännittävä lista, jossa tulee 10 tappavinta ihmissyöjää. Tämän listan tapauksista iso osa on peräisin Intiasta. Ihan tilastojenkin mukaan nimenomaan Intiassa ja laajemminkin Etelä-Aasiassa tapahtuu eniten petoeläinten hyökkäyksiä ihmisiä kohtaan, mikä selittyy varmasti sillä, että Intiassa on paljon petoeläimiä ja paljon ihmisiä. Monet ihmiset Intiassa myös asuu sellaisissa luonnonläheisissä ja alkeellisissa oloissa, joissa riski joutua petuhyökkäyksen kohteeksi on korkea. Tämän listan ensimmäinen petoeläin eleli Bhimashankarin metsässä, joka sijaitsee Intiassa Mumbaista itään. Kohtuullisen lähellä sijaitsee myös nykyään reilu 3 miljoonan asukkaan Punen kaupunki. Se Intian osavaltio, jossa nämä kaikki sijaitsee, on Maharashtra, jonka virallinen kieli on Marathin kieli. Eräs Marathin kielinen kirjailija liikkui täällä Bhimashankarin metsässä, jossa hän sai kuulla paikalliselta kyläläiseltä kertomuksen hurjasta ihmisiä jahtaavasta tiikeristä, joka oli kuulemma liikkunut alueella 2 vuoden ajan 1940-luvulla. Kirjailija kirjoitti tästä kyläläisiltä kuulemastaan tapauksesta kirjassaan Bhimashankarin ihmissyöjä. Hän kuulemma varmisti tämän kertomuksen paikkansa pitävyyden käymällä läpi virallisia asiakirjoja, joiden joukossa oli muun muassa tappolupa, jonka Intiaa tuolloin hallinneet brittiläiset viranomaiset oli tästä tiikeristä antanut. Tästä tapauksesta kirjailijalle kertonut kyläläinen oli itse toiminut poliisina ja ollut vastuussa salaperäisten katoamisten ja kuolemien tutkinnassa. Enimmäkseen tutkittavana oli kuitenkin katoamisia, sillä tämä tiikeri oli ollut hyvin varovainen ja välttänyt ihmisten ilmoille joutumista. Varsinaisia uhrien ruumiita löydettiin kaiken kaikkiaan vain 2 kappaletta. Kuulema tämän tiikerin uhriksi joutuivat ne kylien asukkaat, jotka joutui nukkumaan yönsä taivas alla majojen ulkopuolella.
Kun tätä tiikeriä yritettiin 40-luvulla jahdata, alueella järjestettiin poliisin johdolla useita metsästyspartioita. Lopulta Ambegaonista kotoisin oleva metsästäjä nimeltään Ismail onnistui ja löysi tämän tiikerin. Tiikeri oli kuitenkin ollut loistava taistelija eikä antautunut suosiolla. Ismail melkein kuoli ensimmäisessä kohtaamisessa, mutta pian hän palasi apujoukkojen kanssa ja päihitti tämän tiikerin. Sen jälkeen nämä kuolemat ja katoamiset loppuu. Luvulla vaikuttaneet brittiläiset matkustelijat ja kirjoittajat Robert Sterndale sekä James Forsyth kertoivat kirjoissaan leopardista, joka tappoi noin 100 uhria Madhya Pradeshin osavaltion Seonissa vuosien 1857 ja 60 välillä. Paikalliset intialaiset kertoi näille brittiläisille matkailijoille leopardista, joka kuulemma metsästi vajaat 30 kilometrin säteellä, ja se vaikutti tappavan ihmisiä vain tappamisen vuoksi. Erityisesti Duman ja Kahanin kylät olivat sen metsästyskenttää, ja joinakin öinä jopa 3 ihmistä kylästä saatettiin löytää tapettuna kuolettava kynsien isku kurkussa. Tästä Robert Sterndale päätteli omassa kirjassaan, että leopardi olisi nauttinut enemmän ihmisen verestä kuin lihasta, mikä lienee kuitenkin vähän dramatisoiden kerrottu asia. Kuullessaan tästä leopardista Sterndale yritti velipuolensa kanssa tuloksetta löytää sen, mutta etsinnät jouduttiin ja he joutui jättämään Intian taakseen vuoden 1857 kapinan puhkeamisen takia. Tästä leopardista luvattiin myös löytöpalkkio, ja lopulta vuonna 1860 eräs varsin kokematon paikallinen metsästäjä sai sen saalistettua ja metsästettyä. Ajan myötä tälle leopardille tuli myyttinen maine, ja siitä alettiin kertomaan suoranaisia selviä legendoja. Yhden legendan mukaan tämän leopardin syntytarina oli sellainen, että eräs pariskunta oli kävellyt viidakkopolulla ja törmännyt vaaralliseen leopardiin. Pariskunnan toinen osapuoli mies oli sitten sanonut vaimolleen, että ei mitään hätää, minulla on taikavoima, jolla voin muuntautua leopardiksi itsekin. Anna vaan minulle tätä taikapulveria sen jälkeen, niin muutun takaisin ihmiseksi. No, legendan mukaan mies todella muuttui itse leopardiksi ja ajoi ton toisen vihamielisen leopardin pois, mutta kun vaimo yritti muuttaa miestään takaisin ihmiseksi, hän oli aivan liian kauhuissaan ja vahingossa pudotti ton taikapulverin maahan. Niinpä mies jäi elelemään katkerana leopardina, josta tuli sitten tämä kuuluisa pahamaineinen Kaharin ihmissyöjä leopardi. Sitten hypätään Intiasta Itä-Afrikkaan 1800-luvun loppupuolelle, jolloin nykyisen Somalian alueella vaikutti brittien hallitsema brittiläinen somalimaa. Alueella eleli tuolloin brittiläinen upseeri ja metsästäjä H.G.C. Swain, joka kertoi teoksessaan, että Somalimaan Golis-vuoristossa kierteli verenhimoinen leopardi, joka oli syönyt paikallisten mukaan yli 100 ihmistä. Swainin kuvauksen mukaan tämä leopardi oli panteri, eli musta leopardi, jolla oli tapana lymyillä villien ja synkkien viidakkopolkujen reunoilla kivilohkareiden luona piilossa. Voikin vaan kuvitella, miten viidakkopoluilla kulkevat ihmiset on saattanut muutaman kerran katsella olkansa yli, ettei polun reunoilla vaan lymyile panterin silmät. Ajoittain tämä hurja panteri sitten kuulemma hyökkäsi polulla kävelevien ihmisten kimppuun. Swain kertoo tässä kirjassaan, että ylipäänsä tuolla alueella oli tuolloin tosi paljon leopardeja, jotka hyökkäsi erityisesti paikallisten lampaiden ja vuohien kimppuun. Swainin kuvailemien hyökkäysten aikaan tämä alue oli brittien näkökulmasta syrjä ja tutkimaton, eikä Golisvuoriston leopardista olekaan säilynyt mitään muita lähteitä kuin tämä upseerin kirjoittama kuvaus. Tämän listan ainoa eurooppalainen tapaus on vielä vähän kauempaa historiasta, eli 1700-luvulta, ja sen tarkat yksityiskohdat on ymmärrettävästi hämärän peitossa. Tämä ihmisiä saalistava eläin tunnetaan nimellä Gevaudanin peto, ja sen kynsissä kuoli erään selvityksen mukaan kesien 1764-67 välillä jopa 113 ihmistä ja 49 ihmistä loukkaantuu. Näitä hyökkäyksiä tapahtui ainakin 210. Tapetuista ihmisistä kuulema ainakin
98 oli osittain syötyjä, eli peto ei tappanut vaan tappamisen ilosta. Vaikka tämmöinen Gevaudanin peto kuulostaakin vähän myyttiseltä olennolta, niin nämä hyökkäykset itsestään on aikansa näkökulmasta varsin hyvin dokumentoituja, eli niistä on kertonut useammat kirjoittajat, muun muassa kahden luostarin munkit ja aikalaiskronistit, jotka on hyödyntänyt kirjoituksissaan lähteinä jopa kuolontodistuksia. Se puoli, mikä tässä tapauksessa on vähän huonommin tunnettu, on se, että mikä tämä Gevaudanin peto ylipäänsä on, mikä eläin se oli ja oliko se oikeastaan edes yksi eläin vai onko vaan useammat eläinhyökkäykset linkitetty tämmöisen yhtenäisen pedon alle. Aikalaiset kuvasi tämmöistä petoa havaintojensa perusteella hieman sutta suuremmaksi eläimeksi, jolla oli punertava turkki. Sen kerrottiin liikkuvan nimenomaan päiväsaikaan. Hyökätessään se saattoi nousta takajaloille ja se tappoi yleensä uhrinsa puremalla sitä kaulaan tai päähän. Raportoitujen uhrien joukossa oli muun muassa paimenia ja pihalla leikkiviä lapsia. Suurin osa tästä aiheesta kirjoittaneista pitää todennäköisimpänä, että Gevaudanin peto oli susi, vaikka myös esimerkiksi juova hyenaa on ehdotettu yhdeksi vaihtoehdoksi. Tästä pedosta on myös säilynyt aikalaispiirroksia, joista osa on kyllä vähän hassuja, kuten esimerkiksi tämä. Tämä on tarkalleen ottaen ilmoitus, jossa tämän pedon tappajalle luvattiin 2700 frangin palkkio. Luvun alkupuolella Intian Rudraprayagin alueella kylvi kauhua leopardi, jota muistetaan tuossa kaupungissa edelleen. Sieltä löytyy edelleen kyltti siitä kohdasta, jossa tuo leopardi metsästettiin, ja siellä järjestetään kuulemma säännöllisesti markkinoita kyseisen leopardin metsästämisen kunniaksi. Rudraprayagin leopardi tappoi ensimmäiset 4 uhriaan pienessä kylässä vuonna 1918. Tämän tapauksen jälkeen seuraavan 8 vuoden aikana paikalliset ei uskaltanut kulkea pimeässä pyhäköidensä luo, koska näihin pyhäköihin polut kulki tämän leopardin asuttaman alueen halki. Tämä ei kuitenkaan auttanut, vaan tämä leopardi tuli kuulemma välillä ihmisten luo. Paikallisten mukaan se saattoi jopa rikkoa ovia ja ikkunoita ja vetää talosta paikallisia pihalle. Tätä leopardia jahdattiin vuosien ajan brittiläisten sotilaiden ja nepalilaisten gurkha-sotilaiden voimin, mutta lopulta vasta syksyllä 1925 tunnettu brittiläinen metsästäjä ja kirjailija Jim Corbett onnistui metsästämään tämän eläimen. Corbettista on säilynyt jopa tämä kuva metsästämänsä leopardin kanssa. Omissa kirjoituksissaan Corbett kuvailee, että tämä leopardi oli suurikokoinen uros, joka oli aloittanut ihmisten metsästyksen luultavasti jo pentuna. Hän arvelee syyn tähän olevan aika selvä, nimittäin alueella tautiepidemioihin kuolleiden ihmisten ruumiita jätettiin laajasti luontoon ja viidakoihin hautaamattomina. Voi siis olla, että leopardi on jo pentuna löytänyt näitä hylättyjä ruumiita, minkä takia sillä on kehittynyt mieltymys ihmisen lihaan. Corbettin mukaan tämä selittäisi sen, miksi Intiassa oli tuohon aikaa muitakin ihmisten päälle hyökkääviä leopardeja ja petoeläimiä. Afrikan Keniassa Tsavon alueella rakennettiin 1800-luvun loppupuolella Kenian ja Ugandan välistä rautatietä. Osana hanketta maaliskuussa 1898 rakentajat alkoi työstää Tsavojoen ylittävää rautatiesiltaa. Raksa-alue tämän sillan ympärillä oli hyvin laaja, 8 kilometrin säteelle ulottuva alue, jolla asui ja työskenteli tuhansia enimmäkseen Intiasta kotoisin olevia rautatietyöntekijöitä. Näihin rakennushommiin tuli kuitenkin yllättävä mutka, kun yhtäkkiä raksamiehiä alkoi kadota yöllä teltoistaan. Hyvin pian selvisi, että 2 paikallista harjatonta urosleijonaa oli iskenyt silmänsä rakentajien telttakyliin ja alkoi saalistaa yöllä. Leijonat hyökkäsi yöllä sisään telttoihin ja raahasi uhreja niistä ulos ja söi ne. Näihin rakentajien telttakyliin jouduttiin alkaa rakentaa erilaisia suojauksia, kuten yöllisiä nuotioita ja aitauksia, mutta neuvokkaita leijonia nämä ei pidätellyt, vaan ne hyppi aitausten yli, eikä ne säikähtänyt tulta. Lopulta nämä hyökkäykset aiheutti merkittävän viiveen rautatiesillan rakentamiseen, koska sadat työntekijät päätti paeta ja lähteä tuolta telttakylästä veksi. Kun rakennustyö ei enää edennyt, viranomaiset tuli avuksi ja muutaman kuukauden jälkeen hyökkäysten alkamisesta joulukuussa 1898 ensimmäinen näistä leijonista saatiin ammuttua. 20 päivää sen jälkeen myös toinen leijona löydettiin ja ammuttiin.
rakennustöitä johtanut everstiluutnantti John Henry Patterson johti näitä metsästyspartioita ja lopulta hän nylki näistä leijonista itselleen lattiamatot. Rakennustyöt pääsi jatkumaan. Patterson julkaisi myös vuonna 1907 kirjan The Man Eaters of Tsavo, jossa hän kertoi näistä tapauksista tarkemmin. Hänen mukaansa näillä kahdella leijonalla oli yhteensä 135 uhria. Näistä leijonista tehdyt lattiamatot myytiin vuonna 1924 Chicagoon Fieldin luonnonhistorialliseen museoon, jossa ne on edelleen näytillä kokonaisiksi leijoniksi rekonstruoituna. Näyttelyn yhteydessä on myös esillä näiden leijonien pääkallot. Listan neljäs, mutta ei viimeinen leopardi saalisti brittiläisen Intian keskiprovinsseissa 1900-luvun alkupuolella. Kertomusten mukaan se oli kova liikkumaan ympäriinsä, eli se iski satunnaisesti johonkin uhriin 2-3 päivän välein, ja sen jälkeen se taas ilmaantui jossakin uudessa paikassa, mahdollisesti jopa 30-50 kilometrin päässä. Leopardin uhriksi joutui kaiken kaikkiaan 150 miestä, naista ja lasta, kunnes eräs lähteissä nimeltä mainitsematon brittiläinen metsästäjä onnistui nappaamaan sen. Tämä metsästys oli kuulemma haastavaa, koska leopardi pysytteli piilossa. Erään kerran yhteen kylään leiriytyneen metsästäjän luo tuli paikallinen kertomaan, että leopardi oli hyökännyt hänen kylässään pojan kimppuun ja vetänyt pojan ruumiin keskelle tietä. Metsästäjä päätti mennä paikalle, kiivetä puuhun tämän pojan ruumiin viereen ja odottaa, että leopardi tulee takaisin sitä ruumista hakemaan. Leopardi saapuikin paikalle, mutta vasta yöllä eikä metsästäjä saanut kunnollista sihtiä puun lehtien läpi pimeässä. Lopulta metsästäjä nukahti tonne puuhun ja heräsi siihen, kun tuo leopardi raapi puun runkoa. Aika kuumottava tilanne. Leopardi ei onneksi päässyt puuhun, mutta se jatko ateriansa syömistä ja lähti sitten pois paikalta. 3 päivää tämän tapauksen jälkeen leopardi hyökkäsi erään maatilan vuohien päälle, mutta sai vahingossa osuman metallin palasta, joka lensi, kun kaasuputki pamahti. Kaasuputken pamahdus koitu lopulta tämän leopardin kohtaloksi. Maanviljelijä kävi toimittamassa tämän leopardin ruumiin tuolle metsästäjälle. Sen mahalaukusta löytyi ihmisen ruumiin osia, eli vahvistui, että se todella oli tämä ihmisiä jahdannut leopardi. Afrikan Burundissa elelee tai on elellyt lähes myyttisen maineen saavuttanut Niilin krokotiili. Burundihan on yksi maailman köyhimmistä valtioista. Siellä käytiin vuosien 1993 ja 2006 välillä rankka sisällissota. Kunnolla tilanne maassa ei ole sen jälkeenkään vakautunut, vaan maa on säilynyt aika epävakaana ja köyhänä. Kun ihmisiä alkoi vesialueiden läheisyydessä kadota, aluksi ajateltiin, että syynä olisi tämän maan levottomuudet. Pian paikalliset alkoi kuitenkin tehdä havaintoja ihmisiä kaappaavasta krokotiilista, jolle he antoi nimeksi Gustav. Gustav nousi julkisuuteen kunnolla vuonna 2004, kun televisioverkko PBS julkaisi dokumentin Capturing the Killer Croc, jossa dokumentoitiin yksi yritys päästä tämän krokotiilin jäljille. Asiasta ei ole täyttä varmuutta, mutta paikallisten kertomusten ja tätä dokumenttia varten tehdyn taustatyön perusteella on arvioitu, että Gustav olisi tappanut jopa 200-300 ihmistä Rusisijoen ja Tanganyikajärven alueilla. Näköhavaintojen ja kuvausten perusteella Gustaven arvioitiin vuonna 2002 olevan 6,1 metriä pitkä ja painavan jopa 910 kiloa. Silloin arveltiin, että tämä eläin saattoi olla jopa 100 vuotta vanha, jotta se on ehtinyt saavuttaa moiset mittasuhteet. Yksi piirre, joka erottaa Gustavin selkeästi muista alueen krokotiileista, on se, että sillä on ruumiissaan 3 luodista jääneet arvet. Näiden luotien alkuperää ei tarkasti tiedetä, mutta selvästikin joku on yrittänyt metsästää sen. Viimeisimpien julkisuuteen vuonna 2019 tulleiden tietojen perusteella Gustav on jo tänä päivänä kuollut, mutta täyttä varmuutta tästä asiasta ei ole.
Tällä videolla mä mainitsinkin jo aikaisemmin Jim Corbettin, joka metsästi onnistuneesti ton Rudraprajakin leopardin. Brittiläisessä Intiassa vuonna 1875 syntyneellä Corbettilla oli laajemminkin ura metsästäjänä, josta hän on tullut tunnetuksi, ja hän oli se mies, joka usein kutsuttiin paikalle, jos ihmisiä syövät pedot vaivasi aluetta. Tämän listan kaksi viimeistä eläintä onkin Corbettin metsästämiä eläimiä. Me tiedetään niistä, koska Corbett kirjoitti niistä jälkeenpäin kirjoja. Niistä toinen oli leopardi, joka vainosi ihmisiä Intian Almoran piirikunnassa Panarin alueella 1900-luvun alkupuolella. Tämän uros leopardin uhriksi joutui Corbettin kirjoitusten mukaan yli 400 ihmistä. Tämä leopardi aloitti hyökkäysten sarjansa hyvin salassa ja pysytteli piilossa paikallisilta metsästäjiltä, jotka yritti sitä saalistaa, mutta lopulta siitä tuli hyvin rohkea ja verenhimone, ja se kävi kuulemma jopa vetämässä ihmisiä ulos kodeistaan. Corbett kuuli tästä leopardista metsästäessään toista eläintä ja päätti matkustaa Panariin. Huhtikuussa 1910 Corbett tapasi erästä leopardin hyökkäyksen uhriksi joutunutta pariskuntaa, jotka oli selvinnyt hengissä, ja Corbett päätti väijyä heidän luonaan, koska tästä hyökkäyksestä ei ollut kovin kauaa aikaa. Tämän jälkeen Jim Corbett vaelsi viidakon halki yli 40 kilometriä toiseen kylään, joka oli joutunut hyökkäyksen kohteeksi. Siellä hän viritti eläimelle ansan, käyttäen apunaan kahta vuohen ruhoa, joista toisen tämä leopardi sai viekkaasti haettua huomaamatta, mutta toisen kohdalla se sai Corbettin haulikosta kuulan kalloon. Vahingoittunut leopardi lähti juoksemaan karkuun, mutta Corbett miehineen sai sen kiinni. Tämä kuva on aito Corbettin seurojen ottama kuva tuosta metsästetystä leopardista. Se eläin, jota Jim Corbett oli metsästämässä kuullessaan tästä Panarin leopardista, oli Champawatin tiikeri, jonka uskotaan tappaneen vuosien 1905 ja 7 välillä jopa 436 ihmistä. Tämä tiikeri saalisti ensin Nepalin puolella, mutta siirtyi sitten jossakin välissä Pohjois-Intiaan Champawatin piirikunnan alueelle. Tämä naaraspuolinen Bengalin tiikeri oli hyvin hurja. Se ei rajoittanut metsästämistään pelkästään yöaikaan, vaan saattoi melko rohkeastikin hyökätä ihmisten asuttamaan kylään keskellä kirkasta päivää. Tämän Champawatin tiikerin kohtaloksi koitui lopulta verijäljet, jotka se jätti jälkeensä, kun se lähti viemään kaappaamansa 16-vuotiaan tytön ruumista mukanaan. Jim Corbett seurasi näitä jälkiä ja sai metsästettyä tiikerin. Tiikerin ruumiista Corbett huomasi heti, että eläimen suussa olevat hampaat oli pahasti vahingoittunut. Corbett päätteli tästä, että nämä hammasvauriot oli syy siihen, miksi tämä tiikeri oli alkanut saalistaa ihmisiä, sillä se saattoi estää tavanomaisten saaliseläinten jahtaamisen. Tästä kuuluisasta villieläinten metsästäjästä Jim Corbettista täytyy muuten kertoa vielä sen verran, että metsästysuransa jälkeen vuonna 1947 hän päätti eläköityä metsästyshommista ja muutti asumaan Keniaan. Loppuvuosina hän oli hyvin huolissaan Intian ja Afrikan villieläinten nopeasti laskevista populaatioista ja alkoi yhä enemmän puhua eläinten suojelun puolesta. Hän myös vaihtoi aseen kameraan ja alkoi tehdä enemmän luontokuvausta. Corbettilla oli myös keskeinen rooli Intian ensimmäisen suojellun kansallispuiston perustamisessa. Senpä takia vuosi miehen kuoleman jälkeen vuonna 1956 tämän kansallispuiston nimeksi annettiin Jim Corbett National Park. Nykyään tämä massiivinen yli 524 kilometrin alueelle ulottuva monimuotoinen kansallispuisto on kymmenien muiden eläinten lisäksi erityisen tärkeä tiikerien suojelualue. Alright, tässä tuli 10 tappavinta ihmisiä metsästänyttä petoa. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä aihe sussa herätti. Tiedätkö sä jotenkin muita tämmöisiä vastaavanlaisia keissejä? Mitä sä luulet, mistä tämmöinen poikkeuksellinen käyttäytyminen johtuu, että eläin alkaa metsästämään ihmisiä tavanomaisten uhriensa tai saaliidensa ohella? Käydään keskustelua tuolla videon kommenttikentässä. Ja hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, paina ihmeessä sitä peukkua pystyä, ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa. Vai tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.